Totta puhuen, nykyään videosta on tulossa ensisijainen markkinointiväline niin suurille kuin pienillekin yrityksille. Vesi Pictures tuottaa korkealaatuisia nettivideoita kilpailukykyisillä hinnoilla. Erikoistumme luomaan videoita, jotka markkinoivat parhaiten nettisivujasi tai YouTube-kanavaasi. Video on helposti mukansa tempaavin tapa saada yleisö kiinnostumaan tuotteestasi ja ideoistasi. Google haluaa videon. Google omistaa YouTuben, siksi se näyttääkin videotulokset ensimmäisinä hakutuloksissaan ennen nettisivuja, joissa käytetään pelkkiä sanoja ja kuvia. Nettisivujesi kävijät haluavat videon. Mobiililaitteet ovatkin tuoneet videon jokaisen saataville missä ja milloin vain. Visuaalinen sisältö vetää todistetusti ihmisiä puoleensa. Jos nettisivuillasi on video, ihmiset katsovat sen ensin ja vasta sitten lukevat tekstin. Olemme Vesi Pictures. Ota meihin yhteyttä ja huomaat, miten helppoa sinunkin on saada video nettisivuillesi.